ne rakastuivat, kun kitarat surisivat. Ja tahtoivat yhdessä pelastaa maailmaa. Kuunnelle musiikkia. Yksinkertaisia sanoja rakkaudesta. Tämä on musiikkia. Yksinkertaista, mutta totta. Sen tytön meni naimisiin, sen tujan kanssa naimisiin. Ne rakastivat ja kitarat kerisivät. He eivät ole myöntäneet sitä jotain, mitä ovat etsineet. Wait man, I'm walking here man! Tahtovat yhdessä pelastaa maailmaa. Yeah man. Hyvä, se oli Daniel. Daniel, ruotsin kielellä. Vähän ehkä sopii illan teemaan. Nyt kun me juua helaa. Konstens nat. Mitä? Sen jälkeen. Okay, joo, mutta alkaa pieni. Swedish, that is big. Liukkaat lattiat, että me enää. Ei vaan potku, vaan on niin mahottoman kova. No, Swedish. That is Finnish, man, not Swedish. Hyvä! Tämä on siis Uuhelanatte!